Vinkin on friendinä Haaga Helia. Avaa ovet työelämään. Mä oon päättänyt laittaa kaiken peliin, eli all in. Ja mä haluan tehdä mun oman lyhyt elokuvan. Mut siihen mä tarviin apukäsiä. Ja sen takia mä oon täällä Haaga Heliassa, koska täältä valmistuu monen alan huippuosaajia. Moi! Moi! Tervetuloa Tuha Peremmälle. Kiitos. Noniin. Missäs me ollaan ja ketä on paikalla? Mä oon Jenni. Me ollaan Haaga Helian luovassa toimistossa Kreassa tällä hetkellä. Ja mä oon Sanna. Me ollaan tosiaan tradenomi-opiskelijoita. Ja mä oon Kiia, ja me ollaan kaikki suuntaudettu markkinointiin ja viestintään. Hyvä, koska kaikki teidän taitoja varmasti tarvitaan tänään. Meidän pitäisi ottaa somehaltuun ja sitten behind the scenes -matskut. Eli pääsette heti hommiin. Nyt me ollaan saatu Finkinoin Friendsin vieraaksi suomalaisen tarinankerronnan ja komiikan mestarit Kari Ketonen ja Antti Luusonen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Luottomies-elokuva tulee helmikuussa ensi iltoihin ja mä sain tästä inspiraation, että mä haluaisin myös luoda jotain itse. Mm-hmm. Mä halusin tehdä lyhyt elokuvan. Mm-hmm. Miltä kuulostaa? Miksei? Onko sulla joku idea siihen, mitä siinä tapahtuisi? No, eikö me voitais aika kuvailla ja sitten ideoimaan siinä samalla? Tai sulla on tommonen metodi. Toi ei välttämättä ole paras ja tehokkain tapa tehdä sitä. Usein siitä on hyötyä, jos etukäteen vaikka vähän suunnittelee sitä, kutsutaan käsikirjoittamiseksi. Se on ihan melkein kaikki tekee niin. Ennen kuin sä meet kuvauksiin, sä saat sen... Sen vihon, missä on replat ja ne kaikki. Niin, mä ajattelin, että tulee jotenkin kirjaimmin. Niin, että pitäisi tehdä itse sitten. Jokuhan senkin on kirjoittanut, niin. Mitä sä sitten näyttelee. Katsotaanko toi luottomieselokuvan traileri? Mä voin vaikka sen aikaa vähän miettiä tuota ideaa. Kannattaa miettiä vähän aikaa. Tämä meni hienosti. Sä oot nyt vilkullut tuota sun puhelinta kaiken valveilla ollut ajan. Mitä sä sieltä oikein kyttäät? Mä sijoitin vähän niitä meidän rahoja, mitä me saatiin tämän asunnon myymisestä. Paljonko sä sijoitit? Mistähän mä saan ylihuomiseksi 1 000 000 euroa? Sanoppa se. Luottomies on siis teidän luomus ja ootte sitten yhdessä kirjoittanut tämän elokuvan. Mä oon kirjoittanut tämän elokuvan. Just. Yksin. Mistä ihan alun perin lähti idea luottomieheen silloin ennen TV-sarjaa? Mä olin kattonut sitä Clownia. Ne tanskalaiset kundit, jotka näyttelee siinä itteensä. Ja mun mielestä se maailma veti jotenkin puoleensa ja se semmoinen dynamiikka. Semmoista aika arkisesta tapahtumista. Ja sitten me tehtiin pilotti. Kuvattiin tuolla kisahallissa. Hannes Suominen oli kanssa siinä mukana. Me näyteltiin katsomasta vähän iäkkäämpää kundia, joka menee vähän liian tosissaan pelaa teenipoikien kanssa koripalloon. Ja 2011 sitten laitettiin se Ylelle. Siellä taas oli silloin haku päällä. Niin 2014 oli meihin yhteydessä. Siinä meni muutama vuosi välissä. Siinä meni vähän, me oltiin varmaan siis jo luovuttu. Ei me edes muistettu, että me ollaan tehty semmoinen pilotti. Ja sitten Jarmo Lampela oli just silloin aloittanut, tai niillä main rupesi aloittelemaan sitä omaa pestiä, missä hän edelleenkin on, ja sitten ehdotti, että tehtäisiin tämmöisiä 10-minuuttisia jaksoja. Se oli bongannut se jostain kansainvälisistä jutuista, ja se tuntui vähän ikävältä alussa, kun oltiin ajateltu, että tehdään jotain puolituntista. Musta siitä... se tuntui hyvältä, kun mä ajattelin, että tarvii keksiä vähemmän juttuja. Niin sä tiesit, että sä olit kokenut jo, sä olit kirjoittanut niin paljon komediaa. Mä en ollut silloin vielä kirjoittanut mitään, ja se on ihan totta, että siinä 10 minuutissa, kun sitä kirjoittaa, useimmiten mä ainakin jouduin raakkaamaan tosi paljon asioita pois sen sijaan, että kirjoittaa jotain, että sitten joutuu täyttää ja keksiä lisää, niin se toimii tosi hyvin sinne niin kuin komedia. Miten nyt, kun luottomies siirtyy Valkokankaalle, niin miten tämä kirjoitusprosessi sit on erilainen? Kun on 10 minuutin tarinan sijaan 90 minuuttia pitkä tarina, niin sitten se tietysti vaatii aika paljon enemmän elementtejä, aika paljon enemmän suunnittelua, miten se toimii alusta loppuun ja miten ne elementit kulkee siellä, että isompi ja vaativampi. Tuossa luottomiehessähän on noi hahmot, päähahmot on ihan loistavat. Mua kiinnostaa, että miten Juhis ja Tommi on syntynyt. Alun perin meni silleen, että muistan, me istuttiin jossain kesällä jossain terassilla, taisi olla siellä kaupunginteatterin huureilla ja mietittiin tätä niin kuin konseptia. Ja ilmeisempää olisi ollut silloin se,
että Kari olisi näytellyt Tommi ja mä olisin näytellyt sitten Juhiksen. Okay. Mutta että mua, mä en muista miten se nyt meni. En tiedä, olisiko se ilmeisesti ollut. Mä ehdotin jossain vaiheessa niitä niin päin, mutta te olitte sitä mieltä, että ne pitää olla näin päin. Niin ne pitää olla niin päin. Että mä olin ehkä jotenkin, musta tuntui ainakin näyttelijä, että mä olin tehnyt semmoisia vähän erilaisia rooleja, halusin näytellä niin kuin nössöä. Sitten siitä se lähti. Mä muistan, meillä oli kaikenlaisia aiheita, että mitä nämä kundit tekisivät työkseen ja muuta. Mä jossain kohtaa meillä oli jopa semmoinen idea, että ne on Ylellä töissä. Silloin kun me ruvettiin kuvaamaan sitä ekaa kautta ja mä menin Ylelle vaatesovitukseen, mulla ei ollut mitään ideaa siitä, miltä se näyttäisi. Siis ei mitään ideaa. Ja sitten se puvustaja, jonka nimeä mä en valitettavasti muista, mutta se sanoi mulle, että mulla on sulle yksi idea. Älä tyrmää heti. Sitten sanotaan mulle se villatakki. Mä katson sitä, että okei. Sitten mä laitan sen villatakin päälle. Tämä on niin hauska juttu, koska tämä oikeasti meni näin. Mä sanoin silleen, että tuli mulle saman tien se ajatus, että tiedätkö mikä tämän kanssa pitää olla? Mokkanahkainen lippalakki. Ja sitten me mentiin etsiä sieltä Ylen puvustosta ja me löydettiin se lippis, mikä mulla olisi. Mä sanoin, että tämä on tässä. Ei tämä tarvitse muuta. Niin Juhiksellahan on aika, noi lippalakit on aika tärkeä. Se on se sama lippalakki ollut kaikki nämä vuodet. Se on se yksi sama lippis, jos se hukkuu, niin tätä sarjaa loppuu siihen. Eikä elokuva. Villatakin voi ehkä jotenkin kopioida, mutta se lippalakki on uniikki. Miten komedian kirjoittaminen teidän mielestä eroaa vaikka draaman kirjoittamisesta? Siinä mennään usein komedian kirjoittamisessa pieleen, että ruvetaan keksiä jotain hauskaa. Pitäisi ensin miettiä, että miten se tilanne olisi tosi ja mikä siinä sitten on hauskaa. No nämä joutuu usein pulaan. Että se mitä usein suurin osa, tai en tiedä onko suurin osa, mutta iso osa komediasta on tämmöisen niin kuin sitcom-perinteen jälkeläisiä. Ja sitcom taas on historiallisesti kotosi radiosta. Silloin kun radio keksittiin, niin sinne piti keksiä ohjelmaa. Ja sitten kun sinne piti keksiä myös viihdyttävää ohjelmaa, eli tämä on aika hauskaa, koska olihan ollut kaikkia estraadiesiintyjiä, jotka oli hauskoja. Mutta sitten kun sä viet se radio, niin sulla ei ole mitään niitä ilmeitä, sulla on vaan se puhe. Eli ne on verbaalivitsejä. Ja se oli se radion, tavallaan radiokomedian synty. Sitten kun televisio keksittiin ja sitten sinnekin piti ruveta keksiin kontenttia, niin sitten se radiokomedia vaan otettiin sieltä radiosta ja siirrettiin se televisio ja kirjoitettiin niitä samoja hauskoja repliikkejä niille henkilöille, jotka sitten lisäsi niihin oman ilmaisunsa ja ilmeensä ja tämän. Nyt me ollaan lähdetty tässä sarjassa elokuvassa vähän toista reittiä. Tämä on enemmän ikään kuin toimintakomedia. Eli se huumori syntyy siitä mitä ne ihmiset, nämä henkilöt yrittää tehdä. Niillä on aina joku ongelma ja ne yrittää ratkaista sitä. Ja se, miten ne yrittää ratkaista sitä, tuottaa niille aina uusia ongelmia. Joka on käytännössä ihan sama kaava kuin miten draama toimii. Miten tässä sarjassa ja varsinkin leffassa toi dialogikirjoittaminen? Hoiditko senkin kokonaan? Joo, se on se käsikirjoittajan työ. Siis totta kai tuolla suuressa maailmassa on olemassa vielä erikseen dialogin kirjoittajia. Ja sitten tietenkin kuvauksissa voi aina improvisoida, paitsi ei me nyt hirveästi improvisoitu. Se dialogi on tavallaan se viimeinen silaus siihen päällä. Se on viimeinen työvaihe. Että jos sulla on se tarinan runko ja se, mitä kohtauksissa tapahtuu, mitä ihmiset tekee niissä, mitä informaatiota ne saa, mitä informaatiota katsoja saa, minkälaisia niin kuin käänteitä tapahtuu niiden kohtausten sisällä, jolloin niillä on funktio siinä kokonaisuudessa. Sitten se viimeinen silaus on vaan se, että sinne kirjoitetaan se dialogi. Ja se dialogi tavallaan, se sääntö käsikirjoittamisessa on, että se dialogi pitäisi olla mahdollisimman vähän. Tässä elokuvassa on monia kohtauksia, mitkä Lusu improvisoi siellä, tai moni kohtia repliikkejä, mitkä Lusu improvisoi ihan lonkalta siellä kuvauksissa, jotka on helvetin hauskoja siellä loppupuolella, kun ne seikkailee siellä. No, mä en paljasta enempää, mutta siellä on paljon semmoisia, jotka siinä tehdessä tuntuu sillä lailla, että no katsotaan, sitten se on meillä tallessa, kun nyt rupeaa laittamaan leikkauspöytään, niin siinä on aina jotain erityistä siinä hetkessä, kun joku sanoo jotain, mikä ei ole käsikirjoituksen, muiden täytyy ikään kuin reagoida siihen, koska siihen se nousee, se joku semmoinen toden tuntu yhtäkkiä vähän uudelle tasolle. Mä maltan odottaa, että mä pääsen näkemään tänne elokuvan kokonaan, mutta nyt näillä vinkkeillä mulla on ehkä realismin taju tullut, että en mä lyhyt elokuvaa saa tänä aikaiseksi. Jos mä saisin ehkä edes yhden kohtauksen. Se on realistista. Pystyks mä saamaan? Mä uskon suhun. Mäkin uskon suhun. No mä lähden nyt näillä vinkkeillä. Joo. Ja mä otan edes prosentin siitä mukaan ja lähden tonne naputtelemaan. Oli synkkä ja myrskyinen yö. Moi. Moi. Sä jo päässyt alkuun? Oon. Joo. Mulla on nimi tälle prokkikselle. Okei.
Friends go all in. Mitä sä niinku, onks sun tapahtumapaikkaa? Mistä voisi tapahtua tää sun elokuva? Palato. Ei me oikeesti kauan, ihan kohta. Mä otin tosta sun jutusta kiinni, niin mä ajattelin, että mitä jos tää tapahtuisi niinku täällä. Jaa. Täällä niinku Tennarissa. Okei. Okay. Ja ois niinku... Mun pitää vielä vähän tota... Ketä nää henkilöt olis? Juhis ja Tommi. Okei, okay, sun idea on siis lottomies. Joo. Okei. Okay. Jos... Leikitään, että se on sun idea. Joo. Ja tota... Ja sit tässä ois tällainen työntekijä. Joo. Sä oot se. Joo, mä oon sen. No. Ja tota... Vähän vielä toi loppu tästä tökkiin. Mitä te teette silloin, kun tulee se kirjoittajan blokki ja seinä vastaan? Yleensä se, että yrittää miettiä, että mikä se ongelma on. Jos sä pystyt esittämään sen kysymyksen, että mitä tästä puuttuu tai mikä tässä on pielessä, ja sit sä jätät sen ikään kuin alitajuntaan muhimaan, niin usein se tulee sieltä sitten hetkenä, jolloin sitä vähiten odottaa, niin se pompsahtaa se vastaus ja idea sen päästä. Tässä on siis idiksenä tälleen, että Tommilta on fyrkat loppu. Joo. Ja sitten Juhis on tuonut Tommin elokuviin, että saisi ajatukset vähän muualle ja ehkä inspiraatiota siihen, miten tämä rahatilanne sitten ratkeisi. Ja sitten tota, karkki hyllyllä sattuu ongelma. Tommi ja Juhis jäävät katsomaan elokuvaa ja sitten lähtee luokkaan. Mun mielestä on itse asiassa hyvä kohtaus. Tuo on vähän hyvin tuo Tommi Juhismainen, että ne vähän niin kuin jatkaa totuutta ja vähän yrittää puijata. Mennäänkö laittaa roolivaatteet päälle ja kuvataan? Mennään. No niin, nyt on kaikki kuvat purkissa. Mun yhäri on editoitu. Ja näin se pitäisi katsoa. Lähteekö behind the scenes jengi mukaan katsoa leffaa ja syömään vähän herkkuja? Tietenkin. Yes, otan noin kantoa. Tohon suuntaan. Kohta valmis. Joo, mä otan vielä vähän näistä. Se on ikävää, että jos loppuu kesken. Mä en shokka. Kolmekin tuntia. Mä en shokka. Huomaatko, että mä vähän laistunut? Onneksi olkoon. No niin, sit mennään. Mitä sä teet? No kaikki tekee näin. Tää on ihan normaali. Ne on laskenut näihin hintoihin sen, että ihmiset vähän ottaa ekstra. Joku näkee. Tuo tulee joku. Yleensä teinipojat tekee tolle, mutta aikuiset miehet. Mistä puhut? Mä näin. Mitä sä mukana? Sä otit karkkia pussiin, otit sieltä ton. Mitä laitoit? Mitä niin... noin? Kato! Takasin! Herran jumalan perinpäin, että varmaan 200. Ota karkkia, sulla on verensokeri vaan matala. En mä voi syödä varastettuja karkkeja. Maksetaan noin sit, kun lähdetään. Ota karkki. Onko tää joku kotimainen leffa? Oh, mutta tää on hyvä. Vinkin on friendinä, Haaga Helia. Avaa ovet työelämään.